Loukkupyynti on arvokasta työtä luonnon ja riistan hyväksi, mutta moni pitää sitä aika hankalana. Yksi tapa helpottaa asiaa on tietysti se, jos loukku toimii varmasti ja on helppokäyttöinen. Tässä pitäisi olla semmoinen. Joo, niin no. Tässä meillä sellainen on. Ja mikä tässä on se tekninen idea? Meillä jalostettu idea on tämä irrallinen virityskampi, joka mahdollistaa sen, että virityskampi on aina mukana. Ei tarvita erillisiä viritysputkia. Joka unohtuu sitten. Jotka unohtuu joko kotia tai pahimmassa tapauksessa paikalleensa ja sitten loukun lauetes se lentää sieltä äärettömän matkan äärettömän suuntaan. Lisäksi tässä meidän versios tämä irrallinen virityskampi mahdollistaa sen, että loukun ulkopuolella ei ole mitään liikkuvaa osaa. Nyt meillä on loukku tässä viritettynä. Syötti on asetettu tänne loukun takaosaan. Ja silloin kun saali selään astelee tähän astin laudalle, niin terveiset menee perille kerrasta. Virityskampeen pieni heijastin nauha, niin se on erittäin helppo, varsinkin pimeässä havaita, onko loukku lauennut vai ei. Tämä loukkumalli on tehty sitä silmällä pitäen, että tämä voidaan asettaa puuhun, puun kylkehen, näärälle tai minkille, maahan, jokirantahan tai muun vesistön äärelle. Niin silloin se toimii itselleensä ohjaan pönttönä, eli sitä varten on nämä sivunmaaset aukot. Etsimme loukulle hyvännäköisen testipaikan rantakallion kupeesta. Tässä on luontainen reitti minkille tulla herkuttelemaan. Se ei varmasti voi vastustaa kiusausta. Testin tulos on se, että näitä loukkuja pitää hommata enemmänkin, nimittäin muutamassa päivässä ensimmäinen minkki on tuolla jo. Montakohan stoalaan tarvitaan? Vielä muutama lisää epäilemättä. Tai mitä jos tekisikin semmoisen pitemmän turkin? Aivan niin.